No niin, oikein hyvää World Plone Daytä, eli maailman Plone-päivää täältä Jyväskylän yliopiston suunnalta. Meillä on tässä hyvä setti asiantuntijoita paikalla vähän kertomassa, että mitä Plone on ja mitä tarkoittaa Plone-konferenssi, jonka me täällä yliopistolla järjestetään. Mä oon Riksa, terve. Tässä muita täällä on. Moi, mä olen Miro Paananen, toimin täällä sovellussuunnittelijana täällä Jyväskylän yliopistossa ja teen muun muassa verkkosivuja, käyttäjäsuunnittelua ja sekä kehittämistä ja projektityöskentelyä yhdessä meidän tiimin kanssa. Hyvä, kiitos. Ketäs muita? Moi, mä oon Asko Soukka. Olen tehnyt Pythonilla töitä silleen varmaan vuodesta 2002 ja Plonella vähän vähemmän, ehkä 2003 tai 2004, kun otin eka kertaa itse Ploneen käyttöön. Sitten täällä nykyään toimin yliopistolla digipalveluissa, kehittämispalveluissa sovellusarkkitehtinä. En enää tee täyspäiväisesti Ploneen kanssa töitä, mutta edelleen seuraan syvällä mielenkiinnolla, mitä siellä tapahtuu ja mitä hienoa muut saa sillä aikaa. Hyvä, kiitos. Joo, mä oon Talaskiven Jussi. Olen ollut talossa yliopistossa joku toistakymmentä vuotta. Niin kuin Askokin, Ploneen toin joskus taloon vuonna 2003-2004 Plone 2 aikoihin suurin piirtein. Nykyään järjestelmäarkkitehdin hommia teen lähinnä hyvin erinäköisissä ympäristössä. Ploneenkin edelleen törmäilen silloin tällöin. Osaan myös vielä vähän käyttääkin sitä. Että. No niin, hyvä. Ja mä oon tosiaan Riku-Pekka ja on semmoinen jossain vaiheessa kehittäjä, nyt enemmän käyttäjä ja projektin pyörittäjä. Tosiaan tullaan järjestää tuo konferenssi täällä, niin kerrotaan siitä kohta lisää. Mutta ehkä silleen vielä Suomen kontekstissa Plone ei ole niin tunnettu hallintajärjestelmä kuin joku muu, niin nostaisin siitä ehkä esille, että se on semmoinen loppukäyttäjälle helppokäyttöinen, tietoturvallinen ja sitten hyvin laajennettava, että ehkä ne on ne 3 semmoista ydinasiaa ja me ollaan täällä yliopistolla sitä nyt yli 20 vuotta sitten niin kuin käytetty. Mutta vähän niin kuin keskustellen tässä käydään läpi, että kysyisin teiltä, että mitä niin kuin teidän omassa roolissa Ploneesta tulee päällimmäisenä mieleen, että jos niin kuin vaikka yhden asian sieltä nostaa, niin aloitetaan vaikka Askosta, niin mitä sulle päällimmäisenä on? No en voi nostaa vain yhtä asiaa, että kyllä Plone on ollut valtava asia mulle. Mutta ihan aluksi täytyy nostaa vielä korostaa se helppokäyttöisyys. Että Ploneessa on aina ollut se niin kuin sisällön tuottaja ja se sivuston selaaja sille ihan niin kuin ensisijaisena mielessä. Että Plonehan tehtiin alun perin niin kuin helppokäyttöiseksi kerrokseksi niin kuin aikaisemman niin kuin Zopen pohjaisen sisältöjärjestelmän päälle. Ja alusta lähti siinä, niin Ploneessa aina on, jos myös sisällön päivittäjä on mennyt suoraan sivulle, samalla mitä sivuilla se lukija käyttää, niin sieltä klikannut sisään ja muokannut sivua suoraan siinä, missä se on. Ja yleensä vielä se, että se tavoitteena on ollut se muokkauskokemus näyttää suoraan, miltä se sivu näyttää myös loppukäyttäjälle. Että tätä on niin yritetty pitää mukana niin ihan sieltä 2000-luvun alusta asti, ensimmäistä versiosta asti nykypäivään. Että se on niin sellainen, mikä yllättäen jopa yhä niin erottaa Plonea muista niin web-julkaisujärjestelmistä. Että sä näet sen, mitä se loppukäyttäjä näkee niistä ihan jo muokatessa. Ja jopa niin kuin hauska anekdootti on se, että Plonen ekat teemat oli niin kuin vallankumouksellisia käyttökokemukseltaan, että ne otettiin mukaan Wikipediaan. Silloin se Wikipediaan 2000-luvun alussa. Toki nykyään sitten molemmat on kehittynyt omaan suuntaansa, mutta hauska anekdootti. Minulle henkilökohtaisesti Plone on ollut koulu. Ja edelleenkin se on semmoinen koulu, että jos ne heittää uuden kehittäjän, niin jos se selviää Plonesta, niin sitten selviää ihan mistä vaan. Että se on kuitenkin avoimen lähdekoodin järjestelmä, mitä on ylläpidetty yli 20 vuotta. Eli sillä on edelleenkin koodissa, ihan koodipohjassa on sitä 2 vuotta vanhaa koodia, että sitten ihan viimeisintä niin kuin front-end kehityskoodia, niin sellainen koodia, React.js-koodia se käyttöliittymässä. Eli siinä on kerroksia kerrosten päällä, niin hyvässä kuin huonossa mielessä. Ja tosiaan yli 20 vuotta, niin ikä näkyy siellä. Siellä on jopa monia arkkitehtuureita vähän niin kuin päällekkäin. Niin hyvässä kuin pahassa jälleen. Että jos se oppii Ploneen arkkitehtuurista, silloin tietää myös omista arkkitehtuurista aika paljon. Ihan niin kuin sovelluskooditasolla. Että myös niin kuin sen niin kuin deployment, miten sitä pyöritään, ajetaan palvelilla, miten ylläpidetään. Siellä on yhteisöllä on niin kuin testilähtöinen kehitys mukana sille, että yhteisö tarjoaa niin jatkuvan testauksen.
koodille, sekä niin kuin sille ydinkoodille että sitten niin kuin ekosysteemille. Siinä on edelleenkin taas niin kuin valtava ekosysteemi, lisää osia. Sielläkin on niin kuin hyvässä ja pahassa on vanhoja, mitkä ei enää toimi. Että edelleenkin tehdään taas uusia. On monta sukupolvea, siellä on monen kehittäjäsukupolven ajan. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli se on tavallaan oma maailmansa, että jos kun oppii Ploneen niin tekniikasta ihmisiin, niin sen jälkeen pystyy tekemään aika paljon asioita edelleenkin. All right, kiitos Asko. Hyvät nostot. Mites Miro sitten, sä oot vähän tuoreempi tapaus Plonen kanssa, niin mitä sulle päällimmäisenä tulee sitä mieleen? No mulle tosiaan, koska mä tosiaan toimin täällä yliopistolla käyttöliittymän kehittäjänä, niin mulle tulee tosiaan päällimmäisenä mieleen toi Plonessa, että se pystyy niinku tosi hyvin laajentamaan ton Reactin avulla ja sitä pystyy niinku tekemään tosi moderneja ja semmoisia semmoisia hyviä niinku ratkaisuja pystyy tekemään sen avulla, niin se ehkä tulee päällimmäisenä mieleen. Joo, hyvä. Kiitoksia. Mites Jussi sitten? Nykypestistä katsottuna niin tykkään Plonessa siitä sen rajapintalähtöisyydestä tätä nykyään, että kun se on selkeästi käytännössä kaikki toimii enemmän tai vähemmän rajapinnan kautta, että sulla on se oma just React-pohjainen frontti, joka kutsuu sitten taustalla olevaa Plonen rajapintoja, jotka on hyvin kattavat. Kaikkea mahdolliseen käytännössä Plonessa on, niin on joku rajapintapääsy olemassa. Että sillä ei mitään ole silleen ns. Piilossa missään, että kaikkeen mahdolliseen, mitä siellä on, niin käytännössä pääsee rajapintoja pitkin kiinni, joka on tosi kiva juttu. Ja sitten myös ehkä niin kuin historian kautta ja muuta, niin sehän niin kuin kantaratkaisultaan, kun se pohjautuu Zopeen, on vähän erikoinen verrattuna aika moneen muuhun, että se on oliokantajärjestelmä, joka on siinä mielessä vähän omanlaissa, mutta siinä on niin kuin tietoturvan mielessä aika kivoja ominaisuuksia siinä, että sä voit niin kuin lukita sen pääsyhallinnan todella niin kuin lähelle niitä olioita, mitä siellä toimii. Että ihan oikeasti olioiden metodeita pystyy vahtimaan ihan niin kuin hyvin yksityiskohtaisesti, että saako jonkun operaation suorittaa ja kuka sen saa suorittaa ja muuta. Et siinä niin kuin, jos verrataan sitä relaatiomallia, missä sulla on se tyypillistä relaatiokantaa ja sitä operoidaan tietyllä käyttäjällä sitä relaatiokantaa ja sun pitää sitten sen päälle rakentaa sitten se oma pääsyhallintakerros sen relaatiokannan kanssa, niin tuossa se, niin kuin se koko pääsyhallintakerros niin kuin uppoaa ihan sinne koodiin, koska se on ero niin kuin siitä, mitä sulla on koodia ja mikä sulla on sitä kantaa, niin se on aika häilyvä sen oliokannan kanssa, koska sä käytännössä vaan laitat oliota talteen ja ne vaan tulee sitten takaisin, kun sä käynnistät sen uudestaan sen systeemiin, niin se tekee aika jännittävän tietoturvamielisestä systeemistä, että se voidaan hyvin niin kuin tarkalla tasolla suojata se järjestelmä. Et toki joo, siis vaikka puhutaan oliokannasta, niin nykyään sitä voidaan hyvin kuitenkin ajaa Postgre-kannan päällä, koska ne voidaan myös serialisoida ne oliot relaatiokantaa, jos on paljon infratukea sille relaatiokannan pyörittämiselle, niin se onnistuu myös aika kivasti. Että sinällään se on niin kuin kiva Plonen historiassa, vaikka siinä on tämmöistä legacy-häntää, mutta siinä on kuitenkin niin kuin sitä teknologiaa on integroitu niin monenlaiseen paikkaan, että jossakin vaiheessa joku sanoo, että Plonessa on se yksi feature se, että sillä pystyy tekemään ihan mitä vaan. Sen voi integroida ihan mihinkä vaan käytännössä kiinni ja on varmaa, että sen saa kytkettyä kiinni hyvin, hyvin monipuolisilla tavoilla. Joo, kiitoksia. Hyviä nostoja. Mä ehkä nostaisin itse sitä, että on tässä nyt viime aikoina päässyt näitä Plonen kutossivuja luomaan ja rakentelemaan ja muokkaamaan niin kuin aina. Ja mä oon tykännyt siitä sitä sisällön tuottamisen helppoudesta ja sitten ehkä semmoisesta, että siellä on aina ollut sitten saitin pääkäyttäjälle jonkun verran semmoista mahdollisuutta tuunata sitä silleen ilman niin kuin syvällistä koodaamista, että siellä on pystynyt tekemään esimerkiksi työnkulkuja tai sisältösääntöjä, jotka automaattisesti lähettää postia, kun jotakin tapahtuu tai muuta semmoista vähän niin kuin digitalisointi, automatisointiosastoa, mutta mä nyt ihan nopeasti Näytä meille. Mä näytän tuosta, että miten tässä tämä Plone-konferenssin virallista tuotantosivua sitten päivitetään. Eli kirjautumisen jälkeen niin näyttää edelleen tältä. Vasempaan laitaan tuli muutama nappi muokkaa ja tarkastelee rakennetta ja lisää uutta sisältöä. Ja jos nyt kuvitellaan, että tämän sivun tekijä olisi tehnyt vaikka kirjoitusvirheen jonnekin, niin tuosta mennään muokkaustilaan ja edelleenkin se näyttää samalta. Edelleen se näyttää samalta ja laitetaan tonne, että vaikka pannaan siihen kirjoitusvirhe, just testing, näin. Oho, ja sitten tallennetaan se, niin pam, sinne se tärähtää näkyviin. Eli
tämä on silleen aika kiitollista niin kuin uusille käyttäjille lähteä neuvomaan, että miten tätä ylläpidetään, koska se on niin kuin kirjaut sisään, painat kynänkuvaa ja klikkaat sitä kohtaa, mitä haluat muokata. Otetaan tuolta nyt pois. Edelleen myös sillä sivulla, mitä haluat muokata. Kyllä vaan. Eli ei tarvitse kirjoittamisen jälkeen etsiä sitä sivua uudestaan, vaan olet heti muokkaamaan sitä sivua. No joo, se on kyllä semmoinen ominaisuus, mitä nyt osaa arvostaa, kun on muihinkin järjestelmiin tässä tullut tutustuttua, mutta tämä on tosiaan niin kuin tämä Plone 6 niin sanottu Volto-käyttöliittymä, mitä tässä näkyy, ja se on tämmöinen hyvinkin simppeli sitten sen sisällönhallinnan kannalta. Niin vaikka sitä muokkausta voi tehdä tuossa kohtaa, missä ei estä sellaista niin kuin sen tyyppistä julkaisua, missä halutaan sisältö pitää hyvin niin kuin erillisenä ja kierrättää sitä eri paikoissa, niin kyllä tällä sellaistakin mallia pystyy toteuttamaan, jos haluaa. Että ei sekään niin kuin pois sulle tuo, että sulla on dokumentteja jossain tietyssä niin kuin rakenteessa ja sä haluat niistä koostaa sitten erilaisia näkyviä, niin hyvin onnistuu sellainenkin kyllä. Että se on ihan se on kiva, koska skaalautuu siitä pienestä semmoiseen isompaan se toimintamalli, että tämmöiseen pieneen sivustoon se on kiva, että sä voit vaikka muokata siinä, missä se on. Sitten jos sulla laajenee se käyttö ja haluat vaikka tyypittäin, että eri ihmiset ylläpitää eri hommaa, niin ei sekään estä sitä, että sä teet sellaista mallia sinne taustalle, että toimii näin. Joo. Toi tosiaan ollaan tämmöistä Plone-konferenssin järjestelmässä, eli ehkä yksi asia, mikä Ploneesta nyt nousee vielä esiin, on se niin kuin kehittäjäyhteisö, mikä siinä on ympärillä, että yli 20 vuottahan sitä on sitten pyörinyt ja mekin ollaan niin kuin yliopistona Plonea käytetty yli 20 vuotta ja ollaan siinä oltu sitten mukana niin kuin konferensseissa kertomassa, että mitä me siellä tehdään, mutta tällä kertaa sitten saatiin kunnia itse järjestää tuo seuraava konferenssi ja mun mielestä se väki, mitä sinne tulee, niin on aika semmoista innostunutta edelleen ja ehkä semmoinen jännä juttu on, että saattaa olla, että se henkilö on joskus tehnyt Plonea, sitten se on siirtynyt johonkin muuhun teknologiaan tai muuhun hommiin, mutta se kuitenkin tulee sinne konferenssiin, koska se mukavia ihmisiä ja ehkä kiinnostavia aiheita sieltä aina tulee. Että semmoinen havainto siitä. Mutta ehkä vielä voisi nostaa sen, että mitä tällä yliopistolla, että miksi me ollaan niin Plone-konferenssin järjestämässä, niin mehän ollaan täällä tehty niin kuin Plonella web-sivuja, me ollaan tehty intranetteja, me ollaan tehty videoportaaleja. Viimeisimpänä tehtiin tämmöinen äärimmäisen tietoturvallinen sensitiivisen aineiston tallentamiseen sopiva videoportaali niin kuin tutkijoita varten. Ja ollaan tehty ilmoittautumisportaaleita ja ollaan tehty verkkokauppaa ja lomakkeita ja työnkulkuja ja kaikkea muuta. Niin ehkä tämmöisenä ekstra kysymyksenä, että tuleeko teille mieleen joku erityinen palvelu, mitä täällä on kehitetty, minkä voisi tässä silleen lyhyesti mainita tästä viimeisen 20 vuoden aikana? Joo, itse asiassa me ollaan käytetty sitä tosi niin kuin moniin tarkoituksiin. Esimerkiksi meidän yliopiston pääsivut oltiin tehty aikaisemmin Plonella, että on niin kuin skaalautunut tosi tämmöisiin laajoihinkin tämmöisiin niin kuin ympäristöihin, mutta myös ollaan käytetty myös pienemmissä projekteissa esimerkiksi Ilpo-portaalia, mitä ollaan käytetty tosiaan kursseille ilmoittautumiseen. Sitten me ollaan tehty opiskelijan kompassia, tämmöinen niin kuin opiskelijoille tarjottu hyvinvointijärjestelmä. Ja sitten nyt toteutettiin myös muun muassa UMove, toi opiskelijoiden korkeakoululiikunta, tämmöinen sivusto. Niin ollaan käytetty tosi laajoihin projekteihin, mutta myös semmoisiin pienempiinkin kokonaisuuksiin. Joo, totta. Hyviä nostoja. Tuleeko teiltä mieleen joku tai jotain? No ehkä mainitsin tuossa jo siitä meidän videoportaalista, että me ollaan semmoista nyt vuodesta 2003 erinäköisinä Zopeina Plonen versioilla pyöritetty ja siitä tosiaan nyt tehdään uusinta versio nyt tänä vuonna otetaan käyttöön päivitettyä versio siitä, niin se on ehkä semmoinen mielenkiintoinen projekti, jossa integroidaan hyvin monenlaisia juttuja keskenään. Siellä on videon tausta transkoodausta ja striimausjuttuja ja kaikkea muuta pyörii siinä samassa ympäristössä. Että se on aika jännä himmeli. Joo, Sasko. No, mulle tuli mieleen semmoisia, mitkä on lakkautettu, että tuossa 2010-luvun kieppeillä kehitin ekaa semmoista omaa isompaa Plone-projektia täällä, mikä oli e-portfolio-järjestelmä, mihin tuotettiin käyttöön ensimmäistä kertaa semmoinen
raahaa laatikoita muokkauskäyttöliittymä, että voit lisätä laatikoita ja asettelu raahata eri paikkaa ja muokata niitä sillä paikalla. Että semmoinen niin kuin Vysivyg-laatikkoasettelu siitä, että saa sen niin kuin laatikkomaisen portfolion rakennettua silleen Vysivyg-hengessä. Siinä käytettiin ensimmäistä kertaa Ploneen semmoista uutta, siihen tehtyä arkkitehtuuria ja sitten sen myötä mä ajauduin esimerkiksi Plone-konferenssiin sen takia, se tuli mieleen. Joo, hyvä. Kiitos. Tosiaan toi Plone-konferenssi tulee siis lokakuun 13-19 täällä Jyväskylän yliopistolla ja se konferenssihan nyt sitten on sellainen, että siihen kuuluu viikon verran asiaa, eli pari päivää ihan Ploneen liittyvää koulutusta, sitten on 3 päivää konferenssia, esityksiä, keynoteja, lightning talkkeja ja sitten meillä on vielä tämmöinen spesiaalipäivä PyCon Finland on tuossa perjantaina, eli keskitytään etenkin siihen Ploneen Python puoleen sinä päivänä. Ja sitten vielä se viikonloppu tuosta tuommoista sprinttiä, eli kehittämistä Ploneen, niin pääsee ihan koodaamaankin, jos haluaa, tai tekee muuta semmoista kehittävää. Niin aika hauska eventti tulossa, ja tällä samalla kaavallahan tämä Plone-konferenssi on nyt sitten pyöritetty yli 20 vuotta, niin onko teillä minkälaisia, että kuinka monta kertaa te olette käynyt Plone-konferenssissa, ja jos sieltä yhden asian nostaisi, niin mitä se voisi olla? Mitä sä, Miro, mikä sun? Mä olen käynyt 2 kertaa Plone-konferenssissa aikaisemmin. Me käytiin Belgiassa ja sitten käytiin Espanjassa viime kerralla. Ja on jäänyt siis tosi positiivisia kokemuksia sieltä konferensseista. Että ehkä niinku päällimmäisenä siellä on tullut se niinku yhteisö siellä, että se on tosi helppo päästä mukaan. Huomasi monesti tilanteissa, että jos oli vaikka niinku joissakin tilanteissa jäi vaikka yksin, niin tuli tosi helposti ihmisiä niinku juttelemaan ja sillä niinku pääsi niinku joukkoon niinku tosi helposti. Ja sitten kans haluan nostaa, että tosi hyviä koulutuksia on ollut tuolla Plone-konferenssissa, että sieltä on saanut tosi hyviä ideoita omaan työhön ja oppinut paljon uutta siellä Plone-konferensseissa. Tosi positiivisia kokemuksia jäänyt siellä. Hyvä. Kiitos, Miro. Mites Asko? Niin, mä mietin oikeastaan yllättävän vähässä käynyt lopulta. Olisinkohan 4 käynyt? Mun ensimmäinen tosiaan oli silloin 2011, kun oli ottanut käyttöön sen Plonen kehitteellä olleen laatikkoasettelu arkkitehtuuriin siinä käyttöliittymässä. Ja sitten kun esittelin sitä yhteisölle silleen netissä, niin sitten ne sanoivat, että tuu tänne konferenssiin ilman muuta. Mä olin silleen, että ei mieleen edes lähteä sinne. Se oli silloin mitä San Franciscossa, mutta sitten uskasin kirjoittaa esimiehelle, että saako tänne mennä. Ja jostain syystä sain luvan mennä sinne silloin. Ja olihan se niin, en ole sen jälkeen edes käynyt Yhdysvalloissa, että ensimmäinen ainoa kerta tähän asti. Ja pitkät lennot ja kaikki oli uutta ja ihmeellistä. Ja hirveä jännitys rajalla, totta kai kuulustelu. Miksi olet tulossa tänne ja onko sillä rahaa? Otta prosenttia lähdössä myös pois täältä. Tänne ystävällinen vastaanotto siellä rajalla. Mutta toki sitten kun pääsit itse konferenssiin ja tapasi ihmiset, niin olihan se ennen kaikkea siis se yhteisö ja ihmiset, että kaikki tulee tervehtimään sua silleen, vaikka ei nähnyt ketään. Ja sen jälkeenkin ihmiset on ollut siitä tuttuja. Tavallaan otetaan mukaan siihen yhteisöön. Kohdellaan niin kuin silleen, olisi vanha tuttu. Erityisesti jäi mieleen brasilialaiset, jotka oli silleen, että hei, tänne. Vaikka silleen, että ei niin kuin, ketä nämä on. Nimet on etäisesti tuttuja. Eli tosi vastaanottavainen yhteisö. Sillä hyvää sisältöä. Ja hyvin järjestetty totta kai. Ja sen jälkeenkin. Et sen jälkeen sitten on ollut ehkä niin kuin, vaan 3 muussa konferenssissa, koska sitten oli Brasilian konferenssi, joka oli liian kaukana ja sitten alkoi tulee henkilökohtaisia juttuja, että ei sille ehtinyt enää mennä sillä lailla. Mutta sen jälkeen kävi monessa niin kuin sprintti-kehitystapahtumassa viikossa, niin kaikki on vaan yhdistänyt se, että siellä ollaan siinä porukassa tiivisti se koko tapahtuma-aika, että päivisin tehdään sitä asiaa, töitä, konferenssissa esityksiä, keskusteluja tai koodausviikolla koodataan. Ja sitten iltaisin mennään ravintolaan ja sosialisoidaan yhdessä, verkostoidutaan. Ja ihmiset tulee tutuksi sitten silleen niin kuin muutenkin kuin vaan sen koodin osalta. Eli tosi mukavia tapahtumia, hyvin immersiivisiä. Toki myös aika silleen pitkiä päiviä. Ja siinä mielessä niin kuin raskaita, mukavalla tavalla raskaita. Joo.
Hyvä, kiitos Asko. Mites Jussi, kokemukset? Niin, no, mä oon käynyt itse asiassa vain yhdessä Plone-konferenssissa Belgiassa silloin vuonna 2022, että se oli kyllä mielenkiintoinen tapahtuma. Ja siis niin kuin ne kohtaamiset niiden eri henkilöiden kanssa on tosi niin kuin antoisia. Että vaikka siinä ollaan niin kuin tämmöisen ohjelmiston ympärillä, niin ne taustat, mistä ne eri henkilöt tulee, on niin hyvin erilaisia, että minkälaisia projekteja ne tekee ja minne suuntaan. Että niin kuin se on se viitekeys on siinä Plonessa, mutta sitten ne henkilöt ja mitä tekee, niin siellä on mielenkiintoisia juttuja kaiken puoli. Ja sen verran vielä ehkä pitää sanoa tuosta Plonesta no ylipäätään, että verrattuna aika moneen muuhun avoimen lähdekoodiin, selluhallintojärjestelmään, niin tässähän on säätiö takana tässä hommassa, eli tämmöinen non-profitti Plone Foundation, mikä käytännössä omistaa tämän lähdekoodin oikeudet, jolle oikeudet siirretään, kun tehdään. Se tekee aika selkeä myös siitä niin kuin tekijänoikeudesta liittyen niihin lähdekoodiin. Että se on yksiselitteinen sen, että miten se on järjestetty. Verrattuna kovin moneen muuhun projektiin, niin siellä voi olla se tekijäoikeusproblematiikka liittyen siihen lähdekoodiin voi olla hyvinkin kirjavaa. Tai sitten siellä on vaan puhtaasti joku yritys, mikä se omistaa ja sitten määrää täsmälleen, mitä sille tehdään. Mutta tämä on sinällään mielenkiintoinen malli tämän säätiöpohjaisuutensa takia. Se lisää vähän kynnystä osallistumiseen, että jotta pääset niin tekemään muutoksia Plonen koodiin, niin sun pitää allekirjoittaa kontribuutiosopimus. Ja sä luovutat sitten oikeudet niille foundationille, ja jos olet töissä, niin totta kai sun työnantajan pitää sitten allekirjoittaa se myös, että sun työnantaja luovuttaa sun työn tulokset sinne Plonen koodiin, Plonen yhteisölle, Plonen Foundationille. Mutta toki se luo turvaa, että sitten se on siellä ja pysyy siellä. Ja tosiaan Plonen Foundationin jäseniä on yksityishenkilöt, meilläkin on 2, mielestäni ainakin. Me ollaan Riksan kanssa Foundationin. Me omistetaan Plone. Mutta tarkoittaa, että kun se jakautuu silleen, Foundationin jäseniä on yksityishenkilöt ympäri maailmaa, monissa pienissä yrityksissä, niin käytännössä Plonen pois ostaminen on aika mahdotonta. Voi luottaa, että se on ja se pysyy. Joo. Ja tässä niin kuin yliopistolla julkisen rahoituksen piirissä niin tämmöinen pysyvyys ja se, että ei sun tarvitse maksaa lisenssimaksuja, niin on aika hyvä etu. Ja tässäkin ollaan huomattu, että ollaan tehty palveluita, jotka pyörii yli 20 vuotta, niin silleen se on ollut ihan hyvä, että ei ole tarvinnut silleen miettiä, että mitäköhän tämä maksaa 10 vuoden päästä. Tai onko sitä 10 vuoden päästä. Niin pidetään huolta, että on. Eli me nyt järjestetään se seuraava Plone-konferenssi ja tässä on nyt mainittu sitten Brasilia ja Espanja ja sitten muitakin ehkä semmoisia valoisampia maita, niin tämähän on sitten lokakuun puolivälissä Jyväskylässä Suomessa ja tämähän on fantastinen paikka, tämä kaupunki ja tämä yliopisto ja meiltä löytyy hyvät fasiliteetit, mutta miten te mainostaisitte tätä yliopistoa tai Jyväskylää tai Suomea, jos jonkun asian nostaisi esiin, niin aloitetaan vaikka Jussista, että mikä Jyväskylässä, miksi tänne tulisi lokakuussa tämän konferenssin lisäksi? Niin no, onhan tämä, niin kun, jos tykkää vuodenajoista, niin saat varmasti kokea yhdenlaisen vuoden ajan Jyväskylässä syksyllä. Että voi vannoa, että kohtalaisen pimeitä on, mutta valot näyttää kivalta, niin kuin tuolla sivustollakin näkyy valaistusta, niin se tulee hyvin näkyviin silloin, kun täällä syksyllä ollaan. Ja tietenkään säävarauksia ei voi sanoa, että sää voi olla melkein mitä vaan tuohon aikaan vuodessa, mutta senkin voi odottaa eksotiikan kannalta, että saa kokea hyvin erilaista säätilaa. Ja siis kaikkihan on Jyväskylässä silleen kivasti, että asiat on niin kuin pienen etäisyyden päässä, että täällä pääsee käytännössä kävellen tai julkisilla ihan joka paikkaan, mihin täällä tarvitsee keskusta-alueella päästä. Varsinkin niin kuin kävellen, niin mitä tähän konferenssiin liittyy, niin kaikki on käytännössä kävelymatkan päässä, ettei tarvitse silleen niin kuin pitkiä matkoja reissailla. Kun tänne vain pääsee, mutta nykyään junalla pääsee kätevästi lentokentältä suoraan yhden vaihdon kautta, että se on ihan kyllä kiva systeemi. Joo, hyvä. Mites Asko, mitä nostaisit esiin? Jatkaisin sitä, mitä Jussi korosti, että Jyväskylä on sopivan kokoinen kaupunki. Ei ole liian iso, ei ole liian pieni. Joka paikkaan pääsee kävellen. Missä vaan on majoitus, niin käytännössä jaksaa kävellä sen keskusta-alueen ja konferenssialueen paikalla joka paikkaan. Mutta koska tämä on yliopistokaupunki, täällä on todella paljon nuoria asukkaita, jotka pitää sen keskustaa kuitenkin eläväisenä. Täällä on kuitenkin esimerkiksi ravintolatarjonta on verrattain hyvää kaupungin kokoon nähden. Eli mukava viihtyisä keskusta, paljon palveluja, vaikka on aika pieni kaupunki. Toi sijainti on semmoinen, että sekä järvi että sitten ne harju rajoittaa sen ydinkeskustan pieneen tilaan, pitää sen mukavana kompaktin kokoisena.
Ja toki myös toi vesistö ja harju tekee maisemasta kivan. Edelleen vuoden aika on semmoinen, että sää voi olla mitä vaan, ei voi luvata mitään, mutta mukava kaupunki on. Hyvä. Helposti lähestyttävä. Kyllä. Mites Miro, mitä nostasit esiin? No mä ehkä nostasin niin kuin esiin enemmän Jyväskylässä, että täällä mun mielestä ihmiset on jotenkin tosi mukavia ja helposti lähestyttäviä. Että jos tapaa niin kuin jyväskyläläisiä, niin ihmiset on jotenkin tosi tuttavallisia, niin se niin kuin tulee itselle niin kuin, silleen mieleen niin kuin Jyväskylästä. Ja sitten Jyystä mä ehkä niin kuin nostasin, että mun mielestä täällä on tosi hienoa, että täällä pääsee oikeasti digipalveluissa kehittämään tosi moderneja tämmöisiä niin kuin, web-ratkaisuja, mitä oikeasti siis niin kuin meidän yliopiston henkilökunta ja opiskelijat käyttää, niin se on niin kuin tosi hienoa täällä Jyvässä. Joo, hyvä. Mä nostaisin kans sitten vielä esiin, mennään tuonne lippuosastolle, niin siis joo, Jyväskylä on kyllä miellyttävä kaupunki ja tykkään siitä, että voi kävellä joka paikkaan, niin on kaunista vuoden ajasta riippumatta. Ja mitä tulee tähän konferenssiin, niin siinä niin kuin yhdellä lipulla sitten saa aika paljon, että saa sitä koulutusta ja saa konferenssia ja saa mahdollista osallistua sprinttiin ja löytyy teepaitaa ja goodiebagia ja pidetään pienet juhlatkin tuossa yhtenä iltana ja tarjotaan kahvia ja lounasta ja muuta, niin ei tarvitse silleen muuta huolehtia, kun itsensä rahaa paikalle, niin sitten saa koko rahalla kyllä sitten viihdykettä sen viikon on aikana. Tietysti järkevä järjestää, jos tulet kauempaa, että meiltä ei sentään rajoitusta tarjota per henkilö. Majoitusta ei lähtökohtaisesti ihan heti löydy, mutta kyllä siis, ja komppaan mitä Miro sanoi, että Jyväskylässä niin kuin ihmiset on mukavia, että ei sillä, etteikö muuallakin ole, mutta täällä silleen kyllä. Ja mä majoituksen sen verran, että meillähän on hotelleihin kiintiöitä kuitenkin jonkin verran puhuttu, että tätä varten, että siellä löytyy sellaisia. Joo, sopivat avainsanat, kun laittaa sinne hotellikirjautumiseen, niin saa sitten pikkasen alennusta. Hyvä. Tämmöinen siis tosiaan lokakuun puolivälissä Plone-konferenssi Jyväskylän yliopistolta. Kiitän teitä keskustelusta ja toivotetaan kaikki lämpimästi tervetulleeksi tänne Jyväskylään sitten lokakuussa. Että kiitos ja nähdään. Nähdään. Moi moi. Moi moi.